Suomen mestari, hei! Suomen mestari, hei! Suomen mestari, Pia Nuusi! Suomen mestari, hei! Suomen mestari, hei! Suomen mestari, Pia Nuusi! Suomen mestari, hei! Suomen mestari, hei! Suomen mestari, hei! Ja katsotaan, mihin nämä tsemppauslaulut johtavat. Tuoko ne lisää metrejä? 44-49, aivan älytön huipputulos Tiialla tuolla toisella kierroksella. 39-35. Tässä oli siis viimeinen heittäjä naisten henkilökohtaisen yleisen sarjan finaalissa. Ja kyllä siellä leivotaan voittajaa jo tässä vaiheessa. Uskallamme julkistaa sen, että henkilökohtaisen naisten yleisen finaalin Suomen mestari 2011 on Tiia Koskelo Rautavaaran Iskulta. Se on tosiasia.